Moikka! Mitä on artistinen yrittäjyys? On kysymys, mitä olisi tarkoitus tänään kanssasi pohtia. Ja tässä kun on tullut vuosien varrella tavattua aika paljon kaikkia erilaisia eksentrisempiä ja vähemmän eksentrisiä yrittäjiä ja erilaisia viikareita ja veijareita ja vesseleitä, niin sitten etenkin tuossa viime vuosina mulle on alkanut hahmottumaan, että on olemassa tämmöinen, kun nämä hahmot kuitenkin toimii aika eri tavalla, omaleimaisesti, mutta silti jotenkin niiden toimintaa yhdistää jokin, ja siinä on vähän niin kuin jokin ilmiö taustalla, niin tämä on minun yritys sanoittaa, määritellä sitä ilmiötä sen verran kuin sitä on määriteltävissä. Ja mä kutsun sitä artistiseksi yrittäjyydeksi. Ja meillä kaikilla on meidän oma tapa kokea ja nähdä tämä ulkopuolinen maailma ja todellisuus. Ja jokaisen meidän artistius kumpuaa siitä meidän uniikista näkökulmasta. Ja yrittäjyys on yksi tapa kanavoida tätä meidän uniikkia näkökulmaa todellisuuteen ja maailmaan. Ja minun oma määritelmä artistiselle yrittäjyydelle on, että se on oman luonnon ilmentämistä yrittäjyytenä. Oman luonnon ilmentämistä yrittäjyytenä. Ja omalla luonnolla mä tarkoitan semmoista yksilön, kehon, mielen, sielun kokonaisuutta. Kaikki ne persoonallisuuspiirteineen, temperamentteineen, neurotyypillisyyksineen, luontaisine arkkityyppeineen, mitä me ilmennetään. Ilmentämisellä mä tarkoitan sitten taas tuommoista tapaa tehdä itseilmaisua, ilmentää sitä meidän näkökulmaa ja yrittäjyydellä nyt semmoista kanavaa, joka toimii sen ilmentämisen välineenä. Ja se nyt voi olla vaikka yleensä itse johdettua liiketoimintaa, joka voi olla voittoa tavoittelevaa tai tavoittelematonta. Ja tässä kun on pohtinut tätä konseptia, niin se sanottaminen on ollut yllättävän vaikeaa, koska aiemmin mä kutsun sitä taiteelliseksi yrittäjyydeksi. Ja sitten siinä on ollut kaikenlaista luovaa yrittäjyyttä, bohemia yrittäjyyttä, erilaisia sanotuksia. Ja tähän liittyy itse hauska anekdootti on se, että joskus noin vuosi sitten oltiin Tuomisen Sakun kanssa lounaalla ja mä esittelin ajatuksia tästä konseptista ja puhuin silloin taiteellisesta yrittäjyydestä ja sitten Saku sanoi, että taiteellinen yrittäjyys se kuulostaa kyllä semmoiselta, että ei oikein saada mitään aikaa ja puuhastellaan ja on paljon ideoita, mutta ei oikein saada tehtyä juttuja. Ja sitten hän ehdotti, että se olisi bohemiyrittäjyys. Ja mä tulin kotiin ja sitten sanoin Emmille, että mites bohemiyrittäjyys, niin sitten Emmi totesi, että no eikö se ole semmoista, missä ei oikein saada aikaa ja puuhastellaan ja on paljon idealistisuutta, mutta tekeminen jää vähän toissijaiseksi. niin. Tämä ei ole ollut helppo sanoittaa, mutta mä oon päätynyt artistisuuteen, koska se mun mielestä ilmentää eniten sitä semmoista omaa tyyliä, omaa tapaa. Ja se nyt päätyy olemaan minun oma artistinen valintani tälle nimeämiselle. Ja sitä voisi kutsua myös vaikka startup, tai siis art-up-yrittäjyydeksi. Ja luova yrittäjyyskin on lennellyt ilmassa, mutta se liittyy liikaa luova-alan tekijöihin. No, jos vähän tarkennetaan että mitä sillä mä tarkoitan, niin artistinen yrittäjyys ei ole semmoinen, että joku vaan on sitä tai ei ole, vaan se on enemmänkin spektri, jollekka me sijoitutaan eri ajassa ja paikassa. Et joku yrittäjä voi vaikka, kun se tekee yhtä tuotetta, yhtä palvelua tai elää yhtä elämänvaihetta, niin se voi olla hyvinkin artistisessa päässä. Sitten joskus se voi olla taas hyvin vähänkin artistinen. Ja se voi vaihdella saman päivän, saman tunnin, saman minuutinkin sisällä aika paljon, että mitä näkökulmaa hän toteuttaa.
Että se ei sinänsä ole mikään niin kuin lukittu asia, vaan se artistisuus on hyvin dynaamista, joka elää sen tekemisen mukana. Ja artistisessa yrittäjyydessä tärkeää ei ole se, että mitä sinä teet, vaan että miten sinä teet. Ja ei niinkään se sisältö, että mitä sä teet, vaan se muoto ja intentio ja se tyyli. Että esimerkiksi putkiliikettä voi johtaa hyvinkin artistisesti, vaikkei sitä välttämättä pidetä kovin artistisena alana perinteisesti. On toki semmoisia aloja, missä se artistisuus on toivotumpaa, kun taas sitten jossain kirjanpidossa ei välttämättä ihan niin paljon. Vaikka kyllä kirjanpitoyrittäjäkin voi olla varsin artistinen, jos hän haluaa toteuttaa juttujaan omalla tyylillään. Ja useinhan artistisuus liitetään nimenomaan ehkä perinteisiin niin kuin taidealoihin ja taideyrittäjiin, mutta taiteen tekeminen ei minun mielestä tee henkilöstä vielä artistista yrittäjää, koska vaikka joku tekisi taidetta, mutta jos hän päätyy siihen, että hän käytännössä luukuttaa samaa keikkasettiä vuodesta toiseen sen takia, että se vaan myy, niin ei se ole kovin artistista, että se on enemmän niin kuin tuotantolinja kuin artistisuutta. Ja artistisuus, tai artistinen yrittäjyys, on itseilmaiseva tapa tehdä liiketoimintaa. Ja siihen usein liittyy sellainen leikillisyys, luomisen palo ja tietynlainen käsityöläisyys. Ja käsityöläisyydellä en nyt tarkoita vaan semmoista perinteistä konkreettista vaikka puuseppyyttä, vaan se voi olla myös konseptuaalista käsityöläisyyttä, eli tämmöistä ajattelun artesaaniutta tai keksijähenkisyyttä. Ja siihen liittyy se usein, että ne tulokset ja loppupäämäärät ei ole se tavoite, vaan se tekeminen itsessään. Ja usein niin, että se tekeminen on sellaista, joka tuntuu leikiltä. Leikiltä siinä mielessä, että sitä haluaa tehdä sen asian itsensä takia. Eli että se on autotelista, itsetavoitteellista. Ja siinä ei tavoitella niinkään niitä loppupäämääriä, ne voi toki olla sivutuotteita, mutta että sitä haluaa tehdä sen tekemisen itsensä takia. Ja sinänsä se niin kuin artistinen yrittäjyys voi myös olla sen tekijänsä identiteetin jatke. Eli että silloin usein se työ, harrastus, kutsumus, palveluksessa oleminen niin nivoutuu yhteen sellaiseksi craftiksi, jolle en ole keksinyt vielä parempaa suomenkielistä sanaa. Ne nivoutuu craftiksi, jota haluaa nimenomaan tehdä sen tekemisen itsensä takia. Ja silloin sitä on niin kuin hankala kutsua edes työksi, koska se ei tunnu työltä. Ja koska se toiminta kumpuaa artistisella yrittäjällä parhaimmillaan sen niin kuin henkilön tai yksilön oman luonnon ilmentämisestä, niin menestys on silloin sivutuote virtaavasta itseilmaisusta. Eli artistisessa yrittäjyydessä menestys on sivutuote virtaavasta itseilmaisusta. Kun sä menet stadionille katsoo vaikka urheilijoita tai taiteilijoita, niin usein sä menet katsomaan ihmisiä flowssa. Ja silloin, kun ihminen tekee asiaa, mikä tuntuu hänelle omalta ja tuntuu hänelle leikiltä, se on vaivatonta, helppoa, rentoa, kaunista, esteettistä ja usein se lopputulos on aika laadukas. Niin usein tällaisesta me maksetaan joko passiivisena kulutuskokemuksena tai että me saadaan olla osa sitä tai että meitä palvellaan sillä tyylillä. Ja tätä voisi ajatella tätä artistista yrittäjyyttä myös semmoisena tekemisvetoisena yrittäjyytenä, jossa ollaan nimenomaan sen niin kuin prosessin äärellä ja keskiössä on tekeminen. Ja sen vastaparina voisi ajatella tulosvetoista yrittäjyyttä, jossa sitten tavoitteena on enemmän ne
tai pohjalla on kaupalliset arvot, tavoitteena enemmän ne niin kuin lopputulokset, rahalliset päämäärät, taloudellinen kasvu, tai ei välttämättä kasvu, mutta voi olla myös selviytyminen kyseessä. Ja artistinen yrittäjyys on erilainen tapa katsoa liiketoimintaa. Se ei ole parempi tapa, koska paremmuus mitataan kuitenkin niin kontekstissa ja tietyssä tilanteessa, ei siinä, että se olisi ultimaattisesti aina parempi, vaan vähän niin kuin viisauskin on sitä, että sä osaat valita sopivan harmaan sävyn johonkin tilanteeseen. Ei niin, että sä toimit aina siitä valmiista mustavalkoisesta raamista, että jokin on aina paras. Ja sinänsä niin kun myös se tulosvetoinen yrittäjyys, niin se voi olla hyvin tarpeellinenkin joskus. Et jos ollaan konkurssin partaalla tai ollaan kassakriisissä, niin ensin täytyy ehkä hoitaa se eksistentiaalinen kriisi alta pois, jotta voidaan keskittyä enemmän vaikka siihen estetiikkaan ja tyyliin, millä voitaisiin tehdä asioita. Ja artistinen yrittäjyys ei ole kaupallisuusvastaisuutta tai allergisuutta kaupallisuudelle, vaan se on ehkä enemmän sitä, että se kaupallisuus ei niinkään ja tulokset eivät ole se niin kuin pääasiallinen kompassi, vaan ne voivat silti kulkea kumminkin siinä rinnalla. Ja sinänsäkin kaupallinen menestys ja taiteellinen ote voi hyvin myös kulkea rintarinnan. Jos mietitään vaikka niin kuin kaupallisesti menestyneimpiä yrittäjiä, niin aika paljon siellä on artistisia yrittäjiä. Ja toki, jos mietitään sitä toista päätä, sitä menestymättömimpiä, niin sielläkin on aika paljon artistisia yrittäjiä. Ehkä jopa enemmän siellä. Ja ehkä kokonaisuudessa tuossa kun tulkitaan sitä spektriä, niin eri tilanteissa eri yrittäjät toimii vähän niin kuin eri kohdalla spektriä, että milloin ne kaupalliset arvot ja milloin se estetiikka tai artistisuus on keskiössä. Mutta ehkä isossa kuvassa merkkaaja on se, että kumpi on tavoite ja kumpi sivutuote. Ja monille taiteilijahenkisille tekijöille voi olla aika vaikeatakin suhtautua kaupallisuuteen ja bisnekseen, kapitalismiin. Se tuntuu jotenkin semmoiselta riistolta ja väärältä. Ja olen huomannut, että aika usein semmoiseen niin kuin aitouden romantisointiin pohjaavassa toiminnassa, niin usein päädytään siihen, että on aika paljon ideaaleja, liikettä ja toimintaa, mutta vähän liiketoimintaa. Et päädytään helposti semmoiseen negatiivisella tavalla arvopohjaiseen puuhasteluun. Ja jäsennyksinä, miten voisi ajatella artistista yrittäjyyttä, niin artistinen yrittäjä ei niinkään hakeudu sinne tai niin kuin fokusoi niihin lopputuloksiin, vaan sen tekemisen prosessiin. Ja hän toimii intohimosta, ei kunnianhimosta. Toimii rakkaudesta luomiseen, ei niihin päämääriin. Ja se tekeminen, eli se crafti kokonaisuutena, ei ole vain väline johonkin päämäärään, vaan tavoite, päämäärä itsessään päästä vaan tekemään. Ja hän ei pyri toimimaan välttämättä muiden määrittelemillä pelisäännöillä tai muiden määrittelemissä kategorioissa, vaan luomaan omat sääntönsä, luomaan oman kategoriansa tai parhaimmillaan omat kategoriansa. Ja sitä artistisuutta ei määritä se, että kuinka yleviä ideaaleja sulla on, vaan se tekeminen itsessään. Että artistiseksi yrittäjäksi ei voi vaan ryhtyä, vaan sinun tekeminen kertoo sen kyllä, oletko sinä artistinen yrittäjä vai et. Tässä omia määrittelyitä, ajatuksia siitä, että miten artistista yrittäjyyttä voisi nähdä. Kuten huomaatte, niin ei ole kovin helppo tyhjentävästi määritellä sitä tai tarkasti sitä rajata. Mutta se on ainakin parhaimmillaan syvimmillään semmoinen yksilöllisesti kehkeytyvä, kehittyvä
yrittäjyysfilosofia, varsinkin jos on niin kuin pitkä kokemus taustalla ja siinä puhutaan monista yrityksistä, niin ne ehkä palvelee erilaista artistisuuden kulmaa ne erilaiset yritykset. Ja se voi olla elämäntapa. Se ei ole liiketoiminnan malli. Se on tapa olla tekijä maailmassa. Jos nämä ajatukset resonoi, niin mielellään kuulen ajatuksia, oivalluksia, kysymyksiä, kommentteja. Vinkkaa kaverille, ketä voisi kiinnostaa. Ja vinkkaa myös mulle, jos sä tunnet jotain ihmisiä, jotka selkeästi osuu tähän määritelmään, heti soittaa kelloa, että no niin, tää tyyppi on just tällainen. Niin mielellään kohtaan ja jututan ihmisiä, ketä muut pitää hyvin artistisina yrittäjinä. Ja tilaa eri kanavissa, tykkäile, vinkkaile, linkkaile näitä perusräppejä. Palataan seuraavassa videossa, podcastissa. Siihen asti niin olkoon artistisuus kanssasi.